Olen Mia Ristioja, ammatiltani turkkuri. Turkispajan olen perustanut vuonna 1995. Ja ennen kuin siirryin turkisalalle, lukion jälkeen kävin kutojaksi. Eli olen käsityöläinen juuria myöten. Sen jälkeen, kun mä olin turkkuriksi valmistunut, niin mä olin 2 kautta Fyrcenterissä Vantaalla. Eli siellä, missä myydään huutokaupassa nahkoja Suomessa, niin olin siellä lajittelemassa Skanglow-minkkiä. Ja sen jälkeen teki mieli takaisin Turkuun ja ei ollut oikeastaan muuta mahdollisuutta kuin työllistää itsensä. Että siihen aikaan sitten lama oli vienyt työpaikat turkisalalta. Siinä mielessä oli pakko itse ruveta tai luoda itse itsellesi se työpaikka. Ei ollut muuta vaihtoehtoa. Olen valintaani tyytyväinen tänä päivänä. Yrittäjänä minua rohkaisee asiakkaat ja onnistuneet työt. Asiakkaat on se suuri tavallaan potentiaali ja se positiivinen palaute, mitä asiakkailta saa. Ja sitten itse kuulun näihin yrittäjäjärjestöihin, niin kommunikointi muiden yrittäjien kanssa. Se tuo semmoista, kun on yksin yrittäjä ja täällä yksin tekee töitä, niin on ihan kiva verkostoitua ja luoda näitä sosiaalisia suhteita muihin yrittäjiin. Se antaa paljon. Rohkein päätökseni oli, kun perustin tämän myymäläpuolen tähän. Eli sehän sitoo paljon pääomaa, kun sä ostat valmiita turkkeja toisilta valmistajilta, messuilta. Milanossa yleensä on MeFyr-messut maaliskuun alussa. Niin sitä nyt pidän rohkeimpana päätöksenä omalta kohdaltani toistaiseksi. Tarttukaa reippaasti omaan haasteenne ja tehkää, toteuttakaa itsenne. Se antaa paljon, se vie paljon, koska yrittäjähän on töissä 24/7, mutta se myös antaa. Tämä ei ole mitään kellokorttityöskentelyä, vaan tämä on kokoaikaista yrittämistä. Sen se vaatii, mutta se myös antaa.